jos me vaikka sojetaan sinua, kun se virta laittaa joku puolikuttu, niin se on sojettaa. Moi. Tammari, siellä niin hokoako idea mitä. Se on musta, tai se menisi raja sinne. Niin sinä, että toinen puoli olisi kuva. Toinen puoli olisi kuva. Ymmärrän, että jos on logo. Ehkä. Siis tää on puolen ruudun kuva, jos on kaikki taustat ja kaikki piirretty. Taivaat ja vuoret. Taivaat ja vuoret. Ja sit toinen kääret peidät on tehty. Sit toisella puolella on logo ja toisella puolella on toi niinku tekstille puolet. Tekstille ja puolet. Mutta se kuvat, ei kun siis se voi olla silleen, kun tää on se toinen puolis, kun katsoo se kuva, ihan normaali, se on logo pystyssä. Toisella puolella puolen ruutu, ne ylösuun tulee vaikka kuvana sivulta ja alhaalta teksti. No yhteen mahtuu se neljäsosan ruudun kokoinen kuva mahtuu sinne hyvin. Niin siinä se kertoo sitä harppoja vetää sinne tehtyä. Se voi sille vetää sinne niin ensin toiseen ja ensin toiseen, niin se hitaammalla kampanjalla liittyy. Mä jos mä teen sit vasen, silloin se vasen, sen takia se oikein puolella mm-hmm. Tuosta vasemmasta voit saa. Vammari, hei katso tuota. Tiedät, siinä on taivaat. Kyllä, matka on plussalla. Tää on niin kuin se normaali, rikkinen kuva. Online C-skalja käännettynä. Jaa. Ja tuolla. Ei pääkirjoittu. Se on ramm. Paljon sitä paskalia oikein käytät siihen? Mitä? Paljon sulla on paskalaa prosentti siellä? Aika pieni. Sulla on aika pieni, mutta sitten paskalla tuottaa kilometrin tuo assykoodi sinne. Niin, en mä tiedä. Eikö, se on lähinnä siinä, että toi osaa käyttää niin rekistereitä kaikki niin kutsuja siirtää, että tää oli takki siihen. Joo. Mika. No lähdetään ruutuun ja paskaa sinulle. Oi se saa. Puolen ei kai. Meidän mitä kohtaa? Nyt pystyy optimoimaan, ja se on joku kertaa 7 tuolla. Ja toi. Sitten nää näytti tuottaa jostakin taulukosta niin joku putken niin X-positionin. Ja tiedätkö sellaista, että sehän sellaista, että näin syntyy Second Reality TV-dokumenttia. Kyllä. Tässä ottaa niinku nää 5 parametriä. Kuva voi olla joku FC, vaikka jossain jäästä tai jotain. Mut siellä voisi olla se, että niinku ne parkkikreditit ja nää tuli sille vaan se kuva, se ihan loppu tuli sitä sille ihan täysin tyypillisellä loppuskrollilla mustalla pohjalla. Tällä siellä ottaa isot ajat heittää paljon tekstiä. Vaihtakaa noin siniset topit pois. Videotykit. Ne kaikkein herkintä siniset. Yksi punkti. Kaksi. Niin on Tämmönen näimme sitä tähän näin. Tsekkaa Mika. Tuo on vaikka tuo tommonen clean sheet. Mika.
välillä. Tää on niinku hassu just menossa. Just nää miten nää on tehty. Menossa. Tosta tulee toinen. Tolle niinku tehdä. Ja sit venas täällä oli alu. Tuo Marvelin sarjakuva täytyy näyttää tosi dramatisoidulta, että mitkä tommoset puolivälit ei kelpaa, mutta täällä on se... Onko tää parempi tähän näin? Glensi laittaa niinku orkesteriin, kun Glensi tippuu molempiin kajareihin. Niin. Se oli vaan toisessa. Se kato halus siihen se... Tammari tekee musaa. Mä Jonne ei ykkäny sit päästä yhtään, mutta siksi on silleen, että siellä on nykyään semmonen muhikantti, siis on kalju. Kuka trolli? Mika. On se hyvä näköinen. No Jonne sanoi, että on se parempi kuin se pääjyttää. Tässä on mikään näin. Tää onkin The Marvel Veita, asetta varsinkin. Tos trollissa vai mitä? Faksaan sen. No salainen työpaikka, niin, nyt ammattisaa. Niin, systeerikin hän kertoi, että Marvelilla on jonkun asian puutetta. Tai se tietotutkimuksen puutetta niin. Ja katsoi sitä Marvelin sitä kuvaa siinä tuossa. Niin siis velli, sano vaan velli, kun mä sekoitan nyt tohon. Kun noin. Tuossa oli kyllä aika siisti se yksi pää, kyllä mä semmosen sain tehdä. Systeeri sanoi, että joo, mutta, velillä on siis kyllä vähän kelta, ei saa kelitellä yhtään sitten. Niin se on tietenkin vaan vaikeampaa, mutta siellä... Tällä kyllä on vähän epäsuhteessa nää rinnat, että niin vertaa pään koko. Oli ne vähän. Se on ehkä niinku mitä se on hakenut vähän. Kuulit teet kovin vaikeita. Kyllä. Ne aset niin hyvä. Näin syntyi aina jo kakkoja videoja. Se sitä videoja aikana meille yhtään provikkaa. Otat sille minulle ja saa turvaa. Voit alkaa pelaa Lotus 3. Se on niin vitun paska, siinä on niinku... Tammari haluat sen nauraa sille. Miksi se suoritus on niin mahtava? Se on niin... Zoomaan niitä sprittejä, tök, siinä on jotain retsuvattuja tai kolmeen kertaa. This was tämmönen hauska loppupatti. Ensinnäkin tässä tekstiin, we certainly hope this demo has been a chip boom, but I'm not going to smash tunnille.